Mä en oo tehnyt My Day-videoita pitkään aikaa, sillä mä rikoin tän mun kamera. Mut nyt mä hain pari päivää sitten huollosta ja here I am. Ja tänään on siis lauantai ja kello on kohta 10 ja mä en oikeesti pessy hampaita tai kasvoja tai tehnyt mitään, sillä mun pitää editoida video. Mä kuvasin alkuviikossa room tour videon ja mä editoin tän vasta eilen perjantain yöllä niinku. Ja nyt mun pitäis niinku dupata tää ja oikeesti mä inhoon duppaa. Se on jotenkin niin ärsyttävää. Sen takia mä teen mieluummin niinku jotain ostosvideoita, kun niistä ei tarvii oikeastaan duppaa mitään. Tää on just askartelutuotteet. Ei tää uudestaan. Ihan hirveesti ja tavaroita piilotettuna, eli siellä on pari tollainen lamppu tuolla ylhäällä. Noniin, tää video on melkein valmis, eli tää nyt lataa tonne mun koneelle. Sitten mulla on kyllä vielä yksi ongelma, sillä meidän himmassa ei oo edelläkään nettiä, joten mun pitäis niinku ladata. Mä haluaisin lataa ton kello 12 ja kello on jo 10, niin mä en tiedä miten mä saan ladattua tänne, koska mun kännykässä on niin hidas netti, että siinä menisi niinku koko päivä, jos mä lataisin ton lyhyen videon. Joten musta tuntuu, että toi musta tuntuu, että toi video ei tuu YouTubeen kello 12, vaan se menee sit vähän myöhemmin. Hello, I'm about to eat my breakfast. Mä tein siis salaattia ja paistoin vuohenjuustoa ja nää vuohenjuustopalaset palo vähäsen, kattokaa. Siis mä tulin tänne yläkertaan siivoamaan mun huonetta ja unohin, että hei, mähän olin paistamassa vuohenjuustoa. Joten tosi kiva, hyvä minä. Siis mulla käy niin usein tällä, että mä unohan, että mä oon tekemässä jotain, sit mä jätän just uuniin tai hellalle jonkun ruuan ja sit se palaa vaan totaalisesti. Nyt Satkarissa mun iskän ravintolasta, sillä täällä on netti, niin mä lataan nyt video. Siis oikeesti mä en tykkää yhtään nepalilaisesta musiikista, tai no tää ei oo nepalilainen, tää on intialainen, mut anyways, mä en jaksa kuunnella tätä musiikkia. Mä unohdin mun kuulokkeet himaa. Look at this. Mä kerkesin lataa ennen 12 tän video. Miksi toi pikkukuva on tollanen? Miksei se oo toi minkä mä latasin? Mä tein siis tällaisen pikkukuvan. Video hitjokiikkiä. Video. Jokkiekkeitore. Kasvis. On todella kihra. Kasviskookoskerma. Okei. Mitä? I'm back at home. Mua väsittää ihan hirveesti. Mä aina jostain syystä otan mun takin aina tänne yläkertaan mun huoneeseen ja sit mä heitän sen tonne lattialle ja sit tää kohta on aina täynnä mun vaatteita. Tuolla ulkona on lämmin. Paistaa aurinkoa. Tässä on hieno parviketouru teille, tällainen mini. Mä siirsin tuon olohuoneessa olevan fatboyn tänne. Se on aina kesäisin täällä parvekkeella. Sitten tuolla on vähän lehtiä. Sitten nää mä ostin jouluna. Ne piti siis laittaa joulun mun huoneeseen nää tähdet. Mutta sit mä en jaksanutkaan, niin mä laitoin vasta nyt. Niin mä en tiedä, näyttääkö tää jotenkin vähän liian jouluselta. Ja sit mä ostin viime kesänä Nepalista näitä seinäkoristeita, tällaisia patsaita. Niin mä ajattelin, että ne vois sit laittaa tonne seinälle joskus, jos joku osais laittaa, mutta mä en osaa, niin joo. Ja sitten mulla on täällä maapallo. Mä ajattelin nyt ottaa powernapit, nukkuu, tai no ei nyt kovinkaan powernapit, vaan nurminapit, sillä
väsyttää ihan hirveästi. Mä ajattelin nukkua jotain 40 minuuttia. Mä siis menin nukkua joskus 2, kun mä katsoin vaan YouTube-videoita yöllä. Ja sitten mä heräsin 6. Siis mä oon joka päivä herännyt 6. Mä oon nyt ollut sillai about 3 viikkoa sillai, että mä herään joka päivä 6 jostain syystä niinku automaattisesti, vaikka mulla ei oo herätystä. Ja sit mä oon yrittänyt taas mennä nukkuun, koska mä oon tietysti mennyt tosi myöhään nukkuun, niin ei oo mitään järkeä herää jo 6. Niin nyt kello on 2, niin vois mennä nukkuu hetkeksi. 2 hours later. Arvotkaa siis, nukuinko mä vaan 40 minuuttia vai nukuinko mä tai 2 tuntia. Mulla käy aina sillä lailla, että mä nukun ihan hirveä kauan. Et jos mä yritän nukkua 40 minuuttia, niin sit se muuttuu just 8 tunniksi. Jos mä yritän nukkua 20 minuuttia, se muuttuu tunniksi. Ja joo, no se oli odotettavissa, että mä nukun enemmän kuin sen verran, mitä mä olisin sanonut. Joo, ja nyt mä oon itse asiassa menossa ulos. Mä menen näkee Ninni, Ninni menee skeittaa ja mä vaan seison siinä vieressä, koska mä en osaa skeittaa. Enkä mä uskalla skeittaa, mut ei se haittaa mua. Mä otan videoita, kun Ninni yrittää tehdä jotain frontside ollia. Mut mä ajattelin sitä ennen mennä Heseen ja hakee kanasalaattia. Siellä on oikeesti niin hyvää sitä salaattia. Ja mä en oo syönyt mitään sen jälkeen, kun mä tulin Satkarista, joten mulla on pikkusen nälkä. Mä oon viimeiset pari kuukautta käyttänyt tätä Maybellinin ripsaria, tää on vedenkestävä. Ja tää harja on siis tällainen kaareva, ja mä oon siis tykännyt tästä tosi paljon. Mut sitä ennen mä käytin koko ajan tätä The Rocket Volumea. Ja nyt mä olin niinku unohtanut, miten hyvä tää on. Ja just äsken käytin, niin tää on kyllä paljon helpompi ripsari kuin tää. Koska tää harja on kaareva, niin sit se on vähän haastavampaa laittaa mun mielestä siis. Niin mä kyllä tykkään enemmän tästä. Kertokaa teidän mielipide, kummasta te tykkäätte, jos te olette kokeillut molempia. Ja jos ette ole kokeillut kumpaakaan, niin kertokaa vaan mikä teidän lempiripsari on, niin voisin testaa uusia. Mulla on vaan ollut aina jotain Maybellinin ripsareita. Sitten kun nielasee joskus juomaan, sit se niinku tuntuu niin raskaan kurkussa. Mä tuntuu. Me ollaan nyt puistossa ja mä haen Hesestä salaattia. Niin näytä sun skeittilauta. Onko siellä joku hieno kuvio takana? No wait, no. There is not. Okei, no mut toikin on sellainen cool. Kulunut. Okei, tässä on Hesen. Mä en saa tätä auki. Jos mä avaan sen. Joo, thanks. Kanasalaatti! Jami, apua, tää tippuu. Ja of course paprikamajoneesi. Joo, siis tää on mun lempimajoneesi niinku ikinä. Ja sitä saa aina Hesestä. Ulkohousut. Ei, sillä on soukki. Niin sulla on ulkohousut. Okei. Ei haittaa, eikö menen. Tai sit mä voin näyttää mitä. Mä näytän miten pitää mennä. Ään. Yhteen. Mä laitin. Hei mä kaaduin. Mä olin heikko. Uudelleen. Hei olkaa. Noniin. Ään yhteen nyt. Hello! Mä oon nyt menossa kotiin, tai siis mä oon jo melkein kotona. Ja mä ajattelin päättää tämän My Dayn tähän, sillä kello on jo 9 ja mä aion valopillan editoida tätä videoa ja sitten pakata, sillä mä menen Ninnin kanssa Ruotsiin maanantaina, niin mä ajattelin pakata jo tänään vähän se, sillä huomenna mä aion kuvaa videoita, niin sit siinä menee vähän aikaa, eikä oikein pakkaa. Haluaisitteko te muuten, että mä laitan näihin My Day-videoihin ajan, koska mä en oikein tiedä, pitäisikö laittaa. Hei, miksi tää valottaa? Okei, hyvä.
niin kuin mä mietin, että pitäisikö laittaa, että kello 9, kello 12 vai pitäisikö vaan se olla sellainen, missä ei ole mitään aikoja. Niin kertokaa tonne kommenttiboksiin ja me nähdään viimeistään Ruotsissa päivän päästä. Bye bye!